Suomen Challenge Tourin kilpailu Finnish Challenge lähti liikkeelle suomalaista aamupäivällä. Ehkä kenties vähän nihkeästi Joonas Granberg oli paras pelattua tuloksen 69. Iltapäivä kohdistui täten erittäin korkeat odotukset. Suomalaisia oli kentällä suurimmat ennakkosuosikit Roope Kakko, Mikko Korhonen ja miksei myös Peter Erofeev, Tuomas Tuovinen. Kovia jätkiä tosiaan oli luvassa. Ja jätkä todella vastasi huutoon ihan kunnolla. Roope Kakko, 66-6, ei bogeja, 4 pirkkoa par, vitoisella ja 2 siihen sen lisäksi. Juuri se on kierros, kun Roope oli alun perin vähän haaveillutkin. Roope on jaetulla 7. sijalla tässä vaiheessa. Patu Viisalle, 6 birdiä ja 1 bogi. Kauden paras kierros tuossa kilpailussa tänä vuonna. Mutta hei, positiivinen juttu on myös se, että amatöörejä siellä on vielä itse asiassa tällä hetkellä kentällä, kun kierros on ihan loppuillaan. Erik Myllymäki 4 alle ja Teun Bakker 4 alle, joten todella iso tasonnosto iltapäivällä. Ja samat jätkät huomenna aamulla kentällä, te jatketaan sieltä aamulla, mutta nyt kuullaan eka mitä on mieltä Peter Erofeev ja Roope Kakko ensimmäisestä pelikierroksesta Kytä Finnish Challengeissa. Peter Erofeev, hymy on herkässä. -5 tänään avauspäivä Finnish Challenge, millainen päivä? Hyvä päivä tänään oli. Kaikkein vaikeinta oli draivaaminen. Tein sen vähän vaikeaksi itselleni niin kuin henkisesti, mutta niin kuin kuitenkin onnistuin siinä tosi väyliin. Ja tänään oli hyvä rautapeli, niin oli niin kuin hyvä pelata. Niin Suomessa ollaan sullekin varmaan erittäin tuttu kenttä. Miten se kenttä pelasi tänään? No se ei pelannut, kun ei tuulu oikeastaan. Lopussa oli niin kuin toi yksi ukkospiili, niin toi vähän tuulta, mutta se ei ollut pelannut hirveän vaikeana tänään. Ja muutama boksi oli tuotu vähän eteenpäin, että oli vähän niin kuin helpotettu. Ja se kriisit oli mun mielestä selkeästi pehmeämmät, että vähän niin kuin piti aika hyvin, niin silloin se on luonnollisesti vähän helpompaa. Mikä oli se avu, mikä tänään toisit paljon niitä pöydässä? Oli 6 birdiä ja sitten 1 bogilipistokortti. Mä löin tosi hyvin lähestymisiä tänään. Siinä jäi vielä muutama putti kentälle, mutta noi greenit on aika vaikea putata. Niin kun ne, siinä on vaikea lukea, että sä oot oikein aina tiedä, että breikkaako sen vai meneekö sen suoraan ja sitten tapahtuu kaikkea. Sä saat itsekin hölmöillä siinä, mutta kysymys oli nyt mikään, mutta joka tapauksessa niin hyvä peli. Et selkeä vastannut siihen, mutta mikä nyt se kysymys oli? En mä muista enää itsekään. Nyt Patu, sä oot just niukas top 10 ulkopuolella, huomenna aamulähtö. Mitä tässä välissä tapahtuu? Mä menen kotiin ja mä tein eilen, vaimo lähti Kajaaniin, niin mä tein lasagne. Iso on semmoset, mä syön koko viikon sitä, niin on budjettiviikko. Niin mä menen kotiin ja syön lasagne ja itken itteni uneen, kun perhe on pois kotota. Millaista peliä nähdään Patulta huomenna? Mitä on se, mitä sä haluat vielä lisää siihen yhden vaihteen? Ei tarvi mitään lisää. Toi on vaan niin kuin oli tulos, mikä tänään oli tulos Viisalle. Mutta jos mä pystyn samalla alle mentaalisti kuin tänään, kuin huomenna kuin olin tänään, niin sit se on hyvä. Se on niin kuin pidemmän niin kuin juoksun kannalta niin hyvä. Lähde kotiin nukkumaan. Kiitos Patu. Kiitos. Nikke. Roope Kakko, varmaan aika lailla sellainen avaus, mitä haluaisit Finnish Challengeen 6 alle, ei bogeja kortissa. No ilman muuta, että siellä oli paljon hyviä juttuja. Parfemmoille kaikki pirkut ja pallon lyöminen oli tänään hyvää, että se oli vähän eilen proamis ei ollut hyvää ja itse asiassa tänä aamulla kannatti, mä tulin vähän aikaisemmin, pedin pikku reenit tuohon ennen rundia, että kannatti kyllä, että löytyi vähän vetoa sieltä. Niin sanoit eilen, että käyttää parvitoista hyviä ja saa pudotettua pari siihen lisäksi, niin onko ikinä mennyt noin suunnitelman mukaan? No ei varmaan, että joo, että kyllä se meni just niin kuin pitikin, että 17 oli vähän bonuspirkku, että löi huonon drivin siinä, mutta Sandy oli sen verran hyvä, että pääsi uuttaa siihen vielä yhden lisää. Niin miten sä, jos lähdet kisaan, niin kaikki odottaa sulta paljon, sun vire on aika hyvin tiedossa. Ja onks mitään sellaisia takajutuksia ikinä, kun lähdet runnille, että mitä jos tää nyt ei meekään ihan niin kuin mä toivon? No ei, itse asiassa mä en onnistunut siinä niin hyvin kuin mä halusin. Että kyllä mä niin kuin ajattelin eilen, että no eihän tässä ole mitään, että menee vielä ja vetää omaa settiä. Mutta kyllä mä jännitin tänään aamun, mutta pakko tunnustaa, että sen takia musta tuntuu, että mä olin takaisillä aika väsynyt, että sitä haluaa niin kovasti pelata hyvin, kun on kaikki tutut on paikalla ja iskä ja äiskä ja Elmeri ja kaikki tuttuu niin paljon, että sitä haluaa niin paljon näyttää, että osata homma, vaikka se on sikäli tyhmää, mutta kyllä mä väsäsin tuossa lopussa, mutta mä luulen, että tämä eka rundi, kun sai pois alta, niin tämä helpottaa kyllä tästä. Miltä tuntuu olla tuo Kytä ja Tiger Woods, hirveät yleisömassat sun perässä, häiritsi varmaan edessä ja takana olevia ryhmiä? No oli todella sankat yleisömassat velloa, että kyllä se oli ihan uskomaton tunne. Niin sä oot 2 lyöntiä kärjestä huomenna, millä asialla hyökätään? No ei mä näe mitään syytä muuttaa pelisuunnitelmaa, että pitää draivata hyvin, olla kärsivällinen ja lyödä palloa tuonne greenille ja katsoa mitä sieltä tulee, että parfeimmat pitää edelleen käyttää hyvin ja mä pystyn kyllä puttaa paremmin, mun mielestä mä en putannut tänään silleen kun mä pystyn parhaimmillaan, niin että kyllä mä pystyn siitä napsun vielä ottaa pois. Hyvä, for the win. Yes, kiva.